Joo. Tässä kiinteistössä on elektroninen toimiva murtohälytys. Tänne on turha tulla. Kamerakin päällä. Mikäs sulla on siinä? Pelinnosto. Ja pelien nostetaan sitten. Silintä ruotaa öljyä tuossa. Tiivisteet vaihtaa siinä. No joo, nyt on perkele. Mä en nähtykään taas 10 päivää. No, oikeastaan ryyppäämässä naimassa. Sitäkin. Vähän ilmeisesti näkee, että on. No ei, no se on huono. Nyt mennään kattoo, vittu, onko samurai vai onko se heitetty pihalle täältä. Tänne tuttu paikka. Onko samurai enää paikalla? Täällähän se on. Onko se murre tekee vittu mikroauto? Nyt laitetaan valot päälle. Hei. Siinä on samurai. Siinä on se etukumi. Hipe on näköjään ruvennut tekee tätä. Mikroautoa. Mä sille myin sen samurai, tai niin, ei samurai, kun ton vaatien jarrusatulan. Sehän on tuolla vielä. Se pitäisi laittaa jotakin johonkin kiinnittää. Tää on ihan vittu. Persen maata viisteen. Huh, mutta katellaas tossa kohta, kun laitetaan samuraita tulille. Valomaski, kunhan mun saisin vittu tuo eturenkaan laitettua niin, ettei siihen tuu reikiä. Perkele sentäs. Tuolla on jo jotain vanteita ja... Tää on kaikkein hauskaa. Tää mopa-autokin on vieläkin tää palasina, kun se moottori on tossa vittu, kun se lämpö leikkas. Jaa. Vitut. Öljypohjahan sieltä on auki. En tiedä minkä takia. Nyt mä menen. Pistään nää mun 2 kaljaa tonne jääkaappiin. Tota noin. Pojat on kahvit juonu. Täällä on mitään syötävää. No ei se tarvii olla, mä oon nyt 2 kaljaa. Mutta kai nähdään, se on moro.